uutta videoa pukkaa. Mennään tsekkaan. Huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin tässä Elmerin kanssa. Suuntaillaan tuonne Lavankoon. Meillä on VMK:lla tommonen talkoopäivä siellä. Vedetään aika Lidlin kautta tosta ja käydään hakemassa 10 pakettista makkaraa ja pullaa ja juotavaa mukaan. Meillä on siellä vähän talkoohommia ja sitten palkitaan vissiin vähän kuskeja ja muita siellä. Ja sitten on makkaranpaistoa ja muuta semmoista. Niin mä koitan tähän samaan videoon ympätä nyt tässä. Tässä oli tarkoitus, vähän kyseltiinkin ja infoiltiin, että voitaisiin tehdä tämmönen radan kunnostusvideo, eli mitä tommonen niinku crossiradan ylläpito pitää sisällään. Niin mulla on vähän se ajatuksena nyt kuvata tähän samaa, mä en tiedä vielä sata varmasti. Laastari leikkasi veitsellä kynnen pois sormasta. Niin, jos sinne tulee rataryhmää nyt paikalle ja siellä on konekuskia, niin mä vähän kysyin, että jos pääsis sinne koneen kyytiin, mä otan kameran mukaan ja kuvaillaan vähän sieltä koneen ohjaamusta, että millaista tuo crossiradan ylläpito on. Mikäli onnistuu, mikäli siellä on rataryhmäläisiä paikalla ja mikäli on tarkoitus tänään. Mä tiedän, että siellä on eilen ajettu CC-pariajokisa crossiradallakin, että se on varmaan märkä rata ja täynnä uraa ja spoori, että se pitää huoltaa. Mun ymmärryksen mukaan sitä ei ole eilen vielä tehty. Mä pyysin kundeet säästelee sen tälle päivään, että saatais sillä lailla, että mä tuun sinne mukaan ja kameran kanssa kuvaamaan ja katsotaan, millaista se radan laittaminen on. Niin mikäli semmonen onnistuu tänään, niin sitä kuvaillaan ja sit varmaan vähän muuten sit varikolta pöhinää ja syystalkoita ja makkaranpaistoa ja pullan syömistä. Niin, katsotaan, millainen tulee video tälle päivään. Palaillaan kohta Lavangosta. Moi! Löytyy ja paljonko täällä on porukkaa. Ja ennen kaikkea päästäänkö kohta makkaran paistoon. Työkaluja mukaan ja mä käyn korjailemaan, että mä olin pari pöytää ja penkkejä tuo rikki. Tuosta löytyy varmaan sopiva ruuvipääni ja vähän ruuveen. Käydään pihalla korjailemaan noita penkkejä, saada ne kondiksi. Sekin kyytiin, niin lähdetään vähän tekemään rataa. Sit mennään. Lähdettiin ekin kyytiin. Tähän käydään vähän vilkaisee, että mitä kaikkea täällä päästään radalle tekemään. Me ei päästä koko rataa vetämään läpi. Tää on ihan pehmeät blöröä suuri osa, mutta ekin oli vissi idea. Tuolla jossain oli kuivempaa tuo takana, niin käydään sieltä vähän muokkaa. Samalla tippumatta kyydissä tässä ohjauksessa.
kun lähdetään tota ihan näistä perusteista, kun rataa tasotellaan, niin mites nyt ainakin mennään takaperin ja sliipataan kauhalla. Tehdäänkö sitä etuperin vai mennäänkö me yleensä koko rata takaperillä? Sekä että. Okei, eli molempia päitä, riippuu tilanteesta. Tai itsellekin jännäpäistä siikaa. Toki niin kun nähnyt monesti koneita radalla, mutta ikinä on itse kyydissä ja tarkkaa tietoa ei ole miten tätä tehdään, niin nyt vähän selviää sekin. Mitäs sun täytyy kauhaa kallistaa, vähän niinku nostaa tavallaan nokkaa pystyyn, ettei se tökkää sinne. Joo, tässä eteenpäin mennessä, niin ei ole tarkoitus niinku aurata mitään syvää uraa sinne, vaan lähinnä vaan tasoittaa toi uranen pinta. Joystickki pysyy kädessä, niin pysyy tääkin. Mites tää vehje, niin onks täs jonkunnäköinen niinku hydraulivoimansiirto? Eli suomeksi sanottuna vähän niinku automaatti molempiin suuntiin. Et ilmeisesti suunnan vaihto vaan ja kierroksia hallitaan polkimella. Et ei sen kummempi mitään vaihtaa kytkimin räpläillä. Helppoa ajamista. Eli käytännössä tällä vaan mennään edestakas nytte kauhamaassa eteenpäin mennessä vähän nokkaa ylös ja peruuttaas toisinpäin. Siellä saa spoorit kyytiä. Tässä on nyt viikonlopun jäljit. Tää oli se CC-pariajokisa, niin tota rata on mennyt täällä. Ne käydään vähän taputtelemassa jälkiä sieltä tasaiseksi. Märän näköistä, kun katsoo täällä, niin koko viime kesä oli ihan rutikuivaa, nyt on sit syksyllä tullut koko vuoden veden kuukauden aikana, niin kyllä se rupee meilläkin näkyy tää radalla. Voi vetää näinkin päin. Okei, nyt nostettiin niinku ihan pystyyn ja hinataan taaksepäin, niin se tuo paremmin tota massaa tossa takana mukana. Joutuuko se kuinka paljon niin kauhalla painaa? Onko se kovasti painetta niin maata vasten, että se jaksaa tasoittaa sen vai kelluuko se niin enemmän omalla painolla toi kauha? Mä voin täyttää silloin, kun täysin. Joo. Niin kauan kun sä luo, niin painetta. Eli siinä voi laittaa painetta kauhalle ja painaa ei maata vasten, niin tota se tekee kovempaa. Eli nyt painetaan oikein kunnolla. Ja okei, okay, joo, niin se muuten huomaa, fillarikin nousee. Tää ei kovetu mihinkään, se varmaan vaan pursuu sieltä kauhanalta pois. Eli kuivempaa rataa me voitais painaa enemmän ja tota, tamppaa se kovemmaksi, mutta nyt ilmeisesti vaan ihan vaan vedetään kauhalla ne urat peittoon. Joo. Tällä äkkikatsomalla tähän voisi sanoa, että ei täällä pitää ihan hirveen monimutkaista hommaa. Toki ammattitaitoa vaatii, mutta se, että jos tähän lisää porukkaa kaivataan rataryhmään, niin jos on yhtään konetta kukakin ajanut, niin varmaan onnistuu aika lailla tää homma. Ja tässä oppi. Niitä on haasteita, mitä tästä opetellaan ihan erikseen. Joo. Mitäs meillä on jaettu? Meillä on kaksi konetta ja tota, yleensä tässä on pari kaveria tekemässä rataa, niin tekeekö toinen kone hyppyreitä vai miten te olette jakanut? Mä yleensä jos mä teen täällä, niin mä teen aina suunnilleen koko matkaa, mitä mä lähden tekemään. Mutta kaikki sit matkalta, toinen tekee toisen puolen rataa sitten. Niin, tai sitten pitää saada rataa tehtyä se on. Niinpä. Se on ihan sitten jaettavissa, miten kukakin haluaa.
Joo. Jakasti käytössä. Paljonko meillä on kauhas levyä? Kuinka levyä tuo kauhaa? 3.20. Okei. Okay. Siinä on leveyttä jo, ettei tarvitse niin hirveästi hieroa edes takas. Sulla on metrin leveyttä. Niinpä. On meidän radallakin leveyttä kyllä. On. Se on suunnilleen 8 metriä, sitten se leviää 12-15 metriä. Okei, okay, eli 8 metriä pitäisi olla ja leviää useammalla metrillä aina ajon aikana. Joo. Joo. Mut meillä on 8 metriä ja parhaimmillaan leveämpikin, 10-12 metriä. Kyllä. Kyllä se vaan käy. Sileitä jälkeen tulee. Täytyy aika syvällä täällä mutkassa. Melkoiset rännit on tehty, mutta eiköhän me noikin tosta peittoon saada. Joo, nyt täytyy huomioida se, että tosiaan tää on ihan poikkeuksellisen märkä tää rata. Yleensä ei tarvi näin märässä vellissä hieroa. Mites tää matsku tässä? Tää näyttää ainakin itse kuskin silmin ja kuskin mielestä tuntuu, että tää on sekoittunut nyt. Silloin keväällähän tää oli ihan älyttömän hienoa puuterihiekkaa, mutta sieltä on vissiin karkeampaa matskua sekoittunut nyt sekaan. Tää... Joo, ja sitten tää on lämmäinen niin paljon, tässä ei ole niin paljon sitä tavaraa. Niin. Et se oli silloin ne ekat pelot, kun muista keväällä kun käytiin täällä ekoi kertoi, niin tää oli ihan jumalattoman hienoa puuteria, mutta nyt tää on paljon karkeampaa materiaalia. Juuri näin. Joo, eiköhän tänne saada lisää. Hyvä ratahan tää oli nytkin, saatiin paljon kiitosta. Ja tosi erilainen kuin mitä oli, mutta monet tykkäs, että vähän haastavampi ja teknisempi rata ja kivaa. Ja itse kun pääsi jyvälle tästä, niin onhan tää, etenkin tässä muodossa, niin tää on pirun kiva ajaa. Että silloin alkuun se oli niin hieno höttö, että se oli omaan makuun taas liian semmoista höttöstä. Meillä taas Elias tykkää enemmän siitä, että se on enemmän semmoinen pehmeäränä kuski, että sehän nautti siitä. Mun makuun tää on enemmän nyt, kun tää on vähän sekoittunut, vähän karkeampaa, mutta kuitenkin pehmeä, että tää ei oo semmonen niinku vanha betonilavankooli. Tää on kampi tähän nyt tää rata, kun se ei oo kovaa kivikkoa. Joo. No.
kahteen ukkoon tekee isompi ratahuolto pari kertaa viikossa, niin kauas menee, jos kaksi kaveria on tekemässä? No, semmoinen 6 tuntia yhteensä. 6 tuntia yhteensä? Eli lasketaanko niinku 12 miestyötuntia siihen? Ei, vaan siis joo, eli 3 tuntia molemmille. Joo, joo. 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 Kyllä. Mitäs teerellä? Siis siinä on lana siellä takana. Eli sillä voi niinku ajetaan rataa ympäri. Joo. Ei tarvitse miettiä sen enempää ilmeisesti. Hallitaanko sitä lanaa mitenkään? Totta helvetissä. Okei, eli siinäkin on säädöt koko ajan siinä lanassa. Et ei vaan vedetä ihan sokkona ympyrää. Joo. Niin jää tämmöstä jälkeä niin kuin tässä. Joo, se on tota oma taiteenlajissa sekin. Ja sit se menee vaan se kauhan tuolla vanhoja mottoja. Niin, niin. Sillä perässä ei siis sitä säädä. Joo, kyllä. Oikeaseen korkoon ja muutenkin säätely samalla kuin tätä kautta. Joo, kyllä. Se on harmi, kun nuo kuskit tulee aina pilaa meidän radan. Juuri näin. Toivon vaan rahaa ja ettei jotain. Niin. Se on vähän sama kuin työpaikallakin. Useasti nuo työtehtävät katkaisee sen päivänvieton ikävästi. Joo, niin on. Jännästi puskee vettä läpi se. Joo. Joo. Siinä oli tältä päivää pieni pätkä radanhuoltoa. Nyt mä luulen, että vedetään Ekin kanssa koneparkkiin ja käydään hörppäämässä kahvit ja sit jatketaan talkoon hommia. Se oli siinä. Kiitoksia kyydistä, nyt hypätään alas. Pullia tuonne katokseen. Eiköhän me viedä tuota pullot ja makkarat ja juotavat. Me viedään ja ruvetaan kohlattaa grilliä päälle. Noin tuohon. Juotavat ja syötävät. Nää on mun nyt. Mies voi kohta vähän käännellä makkaroita. Tää on talkoiden paras homma grillimästärin vastuu. Mutta vähän kurkkaas niitä tekoja. Mä laitoin ekana just siihen päähän alkaaks ne paistuu. Miltä se näyttää? Taas lähikuva. Käännä vähän. Se aina vie vähän aikaa olla. Tää on pari minuuttia olla noin päin. Sitten kohta käännellä. Kohta käännellä ja sit syödään äkkiä kaikki ennen kuin muut tulee. Joo. Kyllä mulle ainakin kelpoisi. Ja kohta saat makkara. Ja pulla. Mm. Parasta talkoista makkara, pulla ja limsa. Ihan sama. Makkara vastaava. Mä oon VMK makkara vastaava. VMK MV. VMK eli Ville makkara kioski. Tää on se VMK nyt niin sanotusti. Jes, täällä on, mitä ne oli? Automaattimakkaroita. Automaattimakkarat, joo, kun nää vähän kypsyy, nää pyörähtää, kato itekseen, ne kääntyy just oikein. Just näin, hieno. Ja tuolla. Ne tunnistaa, kato. Ja toinen puoli kypsä, niin se kääntää automaattisesti toisen kohdan. Oikeesti meillä on grilli vaan mäessä. Tää on kyllä hienossa kulmassa tää meidän grilli. Niin tää on ihan vinossa, sen takia nää pyörii tosi valmiiksi. Teipä tarvi käännellä niin paljon. Hanskat palaa kohti. Ja sit tuolla pöydällä löytyy jotain lisäkivoja. Siellä on lisävarusteita. Just siellä vähän pullaa. Ja makkalaa. Ois vähän pientä tää drilli. Jaani Asper Köyv! Ja sitten siellä oli nyt kädet pois taskusta ensimmäisen kerran tänään Matias Miettinen. No niin, hyvä, onneksi olkoon. Kiitos. Saat joka vuosi palkinnoilla.
No niin. Sitten mennään tuota menestyvissä vähän kanssa taas eteenpäin. Oli tossa jo. Oli tossa. Mennään lisää menestyviä. Meillä on myöskin toinen joukkue tuossa yleisessä luokassa aika dramaattisten vaiheiden jälkeen voitti tuota kultaa tasapisteissä. Ja siinähän meillä oli menestyjiä sitten Harri Kullas, Miro Sihvonen ja mielettömän ajon tehnyt omasta halustaan meille ajamaan tullut Aleksi Jukola, joka palasi motocrossiin ja teki upean suorituksen pohjaa vuoteen. Eikö sun pitää vähän jotain sanoa? Kyllä sun jotain pitää latistaa. Mees pasiin sit siihen viereen, mä sanoin. Poseero. Dokumentoidaan tääkin. Saa Ville sit laittaa nettiin omat. Jes. Kiitos. Ei sen isompia puheita, mutta tosiaan vuoden verran pörrätty tässä mukana touhussa ja vauhtia riittää. Ensi vuonna lisää katsotaan, miten saadaan aikaisemmin. Niin tota, mukavaa touhua ja voittu mukana tuolla jossain, niin tota, kaksistaan harrastellaan tässä. Kiva hommaa, jatketaan ensi vuonna. Kiitos. Kiitos. No niin, semmoset jutskat oli tänään. Tuli talkoot pidettyä ja ihmisiä palkittuu siellä kaikennäköisesti. Ihan kiva homma oli. Ja tota, saatiin paikat syyskuntoon. Nyt ruvetaan valmistautumaan Lavangossakin nämä aktiivisesti aina sitä talvikrossihommaa läpi. Niin kyllä meille tulee nyt, jos vaan kelit sallii, niin tulee talvikrossihomma Lavankoon tuonne BMKlle. Mutta tota, no, niin se on sitten eri juttu. Palaillaan sen suhteen. Nyt on syyskaudelta tai kesää syyskaudelta hommat paketissa ja tota, kausi päätetty. Ja mukavaa oli, kiva nähdä tuota kerran porukot siellä, niin ei muuta kuin päätellään tämä video tähän näin nyt ja palaillaan uusien videoiden merkissä. Moi!